No, istu. Anda su. Hyvä. Anda su. Vauhtia nyt. Ota kiinni. Lopulta alkaa jo vähän askel painamaan. Oppilaitoksia, että siinä on niin solukuoneita, kaksi samassa huoneessa, että siellä on yhteinen keittiö. Tosi siistiä, että ne voi koirat ottaa sitten sisälle kanssa ja joo. Nukkuu samassa huoneessa. Pitää tuon vaimon kanssa keskustella, mitä se on suunnitelma. Mä tykkäsin hirveästi. Se oli niin kiva, että oli hienot helteet silloin. Ja joo. Sitten pääsi uimaan. Sinne rento meininki. Kyllä se jotain agilitiikin voi. Just. Ei se on nyt mun mielestä kyllä mennyt tuonne, mutta että se tota, ihan hyvä vaihto, että Roope saa vähän kyytiä. Niin, mutta venään, että usein menee vuorotellen, joo. Niillä on semmonen tapa. Sakke tarha pöllö, Sakke. Roope. Tosina tien, joka vaan kutsin sitten. Ja kuulin sieltä, mutta toi levy. Että aina kun mä kuulin sitä, mulle tulee semmonen ihan kummallinen. Kyllä sä oot kiinnostunut koko asia. Tuu tänne. No ei. Mutta siis se ei ole monesta osasta. Päästä piilokameraan, Roope. Smile. Se ei ole niinku nostalgia. Mä en sitä hyväksy, vaan se oli jotain paljon syvempää, jotain todella niin kuin, ja se musa. Rakko italiano. Mitä se meni tarkoittaa suomeksi? En mä tiedä. Se on suomeksi tai vähän, se on vain italian. Se just. Virallinen nimi, se on suomeksi rakko italiano. Just. En tiedä. Mitä se suoraan tarkoittaa? Vähän Roopekin saa niin liikunta, että varmaan illalla väsyt. Siellä on hienosti askeltaa toi. Joo, nää on tosi tylsää. Joo, kyllä. Oho.
Ah! Ah!